Push, push! Yeah. Ja ota siitä! Hei vaan taas kaiken, tervetuloa taas kerran uuden pelin pelailuun. Tänä vuorossa Transformers Devastation. Tämä on siis tämä on Platinumin tekemä, eli jos te tiedätte Platinum peliä, Platinum tekee tosi paljon niinku näitä character action gameja. Eli character action game, mikä on niinku on semmonen tosi tarkkaan suunniteltu taistelusysteemi, joka on enemmänkin hack and slash kuin mikään tappelupeli, mutta niinku tappelupeli juttuja, että niinku tiettyjä kompoja on olemassa ja kaikki tämmöstä. Ja tää on niinku just niinku Platinumin tekemä niinku, joten ideana niinku tehdä Transformers-peli niinku Platinumin tekemänä on niinku tosi siisti idea, niinku aina niinku kaikki Platinumin tekemät on aina sille siisti idea, niinku esimerkiksi Legend of Korra-peli. Eli kaikki ne, jotka Platinum on tehnyt, esimerkiksi Bayonetta, jotka on tosi hyviä esimerkkejä siinä mielessä, niin Korrassa oli hyviä ideoita, mutta se on silti huonosti toteutettu. Tai niinku semmonen vähän niinku ouosti toteutettu. Mä toivon, että tää peli nyt ei niinku vedä mun odotuksia liian alas, tai niinku ei niinku hajota mun fiilistä niinku Platinumista enempää, mitä Korra-peli esimerkiksi teki, joten mennään kokeilemaan, ja miettikin, että Transformers IP:nä on tosi siisti. Game as a Atse, I know. Sitä story mode, mennään vaan suoraan story mode, koska mä tiedän, että tässä tosissaan on story mode, mä käynnistin sen vaan kokeillakseen, että mun autus toimii, että mä en oo nähnyt tästä vielä mitään. Niin tässä on story mode, challenge mode ja tämmöiset vastaavat. Ja me ei päästä challenge modiin, joten te joudutte näkemään vahingossa, joudutte näkemään tarinaa, sori. Että niille, jotka ei esimerkiksi halua nähdä spoilereita, niin älkää katsoko sitten tätä. Mutta tää on tosi kivasti niinku shell shade. Tää okei, okay. Okei, tässä on mekaniikka niinku pitää lonkeroita. Okei. Tää on hyvä. Mennään sun konstruktikonit! Konstruktikonit on niin siistejä, koska ne on niinku kaikki nykypäiväisiä asioita. Hei, sen on Megatron! Niin tämmösiä niinku, ne on niinku kaiken niinku jokapäiväisiä niinku tommosia niinku maatievehkeitä ja tämmösiä niinku, ne on tosi kiva siinä mielessä. Tää on tosi kiva tämmönen insektikonejakki! Hihi, tässä on kaikki! Plasma energy also detected. Jee! It seems our theory may have been correct, Soundwave. But plasma energy is unstable. No Cybertronian has been able to tame it since the Golden Age. Then stand back, Starscream, and watch me tame it as I have tamed you. Burn! Oh, one of these days, Megatron. Niinkö, Starscream? Niinkö? Starscream on yrittänyt aivan liian monta kertaa yrittää saa vallan Megatronilta. Ja se oli jo kerran. No, sarjakuvissahan se on ollut enemmän, mutta itse niin kuin siinä TV-sarjassa animaatiossa, niin se oli muistaakseni 5 minuuttia tyyliin niin kuin Decepticoneiden johtaja, niin kuin se niin kuin taas vallattiin pois siitäkin. Totta kai sä käytät, totta kai. Tää on tosi kiva. Siinä on Grimlock, katsokin Grimlockia, kun se juoksee. Grimlock on isäti. Haluan pelata. Ja totta kai Peter Cullen äänittää tää jälleen kerran Optimus Primea. Niin mä haluan pelata Grimlockille. Saanko mä pelata Grimlockille? Grimlock on nimittäin ihan paras. Paitsi siinä uudessa, tänne uudessa. Devastation. Se on paitsi siinä uudessa, tai siinä Transformers 4, minkä Michael Bay teki. Se on, ei vaan. Olihan se siisti, joo, mutta I think we finally get to bust some deception jobs. Yeah, mieluusti. The humans are evacuated and our mission is clear. Save the city and stop Megatron. Toi on hyvä. Simppeli idea, joka varmasti toimii. Ja mä pääsen hakkaamaan muita niinku maahan! Ja se mikä niinku tosi hyvä, että se ei mitään monologeja, ei mitään semmoista liian pitkää. Mä mennään suoraan asiaan. Mä tikkaan tästä pelistä. Okei, hyvä, että sä oot ok. Optimus oli silleen, joo, mä otaisin fine, mutta jos te ette oo, hyvä! Olkeen, pitää. Elke olkoon kunnossa. Okei, nyt mentiin. Wihi, kattokaa kun mä juoksen. Häppäsjällä. Mitä nää on? What in the world is all of this? En mä tiiä. Wheeljack? Avaruustilloja? Is this Cybertronian technology? I think so, Optimus. They're creating hurricane force winds like they're trying to sweep the city clear. Whatever their purpose, there is more to the situation than meets the eye. Totta kai sun piti saada toivit ja toi niinku pari sanaa sinne sisälle, totta kai. Mutta niinku, mitä? Mikä tää on?
Cybertronin log. Okei, mitäs nää on? Oh. Sorry, mä rikoin jotain. Sorry. Ei ollut tarkoitus, mitä mikäli onkaan nää. Niin mitä ne niinku... Miksi ne niinku tekee tommoista tuulta, että ne niinku swipeaa sini tai niinku swipeaa tän kaupunki tai jotain? Pääsinkö mä hakkaan? Yes! Mä saan hakkaan turpa! Mä niin valmis. Sentyseptikone! Mä niin lyön teitä niin kovasti turpa, että te uskokkaan. Crown Soldier, Warrior. Tiedätkö, mäkin on. Come on, let's go! Okei. Mistä mä väitän? Okei, mä väitän tosta, okei. Ja pum, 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 pum! Ja wiggle attack, push! Mikäli oli kattua? Oh. Se just kertoo ton, vaikka mä tein sen äsken. Hihi, mä oon sua eilä peli. Hihi. Oh, wow. Elkeenpäs innostuko. Hup. Joo, no. Come on. Yeah! Come on. Au, come on! Antakin mun tää isku! Mitä? Ei sitten! Yes, siitä sai! Mitä? Nope! Pavoski! Lennä kauas pois! Minä en katsonut parvekkeita sun tuhoa! Au! Come on, sun tuho on sweet ja rätti! Ottakai, mitä mä skeräämme? Energipäkkiä tai jotain muuta vastaan? Väisin ja pahyyhaa! Nice! Oh, lentäviä! Wow, hieno väistöoptimus! Teit juuri niinku piti. Okei, onks mulla pyssyä tai jotain, millä mä voisin ampua? Vittu, teillä on ruma pää. Warrior Seeker. Cool. Okei. Oh, mulla on. Boom. Boom. Wow. Okei, no mä... Voinko mä hyökätä teitä silti sille? Hei, moi! Mulle tulee kaveri. Push. Yes. Yeah. Pysy maassa, koska täällä on paljon mukavempaa. Niinku näkyy. Niin paljon mukavempaa. Oh, sieltä tuli lisää noita. Come on. Sä et... Au! Au! Oh! Come on! Rikko! Yeah! Sit sä... Yes! Hyvä, ammu se maan! Come on, anna mulle vika isku! Come on, tyyppi! Mulle antaa, mitä anna vika isku! Mä tein johtaja kuitenkin! Push! Yes! D! Mä pystyn parempaa kuin D-hen. Se ei oo... Ei! Mä en suostu D! Mä en oo D! Collect energy. Vitti mä ymmärrän mitä collect tablet on, come on. Mä oon pelejä pelannut aikaisemmin, herra jestas. Niinku, en mä nyt oikeesti oo niin tyhmä. Oh, wait what? Miksi? What? Okei, okay. Nyt mennään ajelulle sinä tyyppi. Okei, tosta on hit. Tosta on. Haja! Minä tuhoan kaikki, mikä ei ole oma. Mikä tää? Okei. Mä sain inventoria tai juttuja? Okei. Okay. Mitä ihmettä? Onko tässä niinku... Voinko mä vaihtaa aseita? Vähän siistiä, että mä pystyn vaihtaa aseita. Tää näyttää taas... Look, Insecticons. Nice. Mikä sä oot? I'm a switch! Okei, okay. Mä otan sen painsen kanssa. Okei, se on tuolla. Oh, se välkkyy. Mun pitää hyökätä siihen. Yeah. Mitä sieltä tuli? Sieltä tuli taas miekka nähtävästi. Ja... Autoriperkit. Okei, okay, that's fine. Se on mulle fine. Mä en vieläkään tiedä mitä mä teen. Hei, moi Bumblebee! Mitä mun pitäis follow? Hold R. Oh, yeah! Okei, okay, let's go! Miau, push! Vitsi, mä oon iso trukke! Mä haluun ton. Yeah! Kaikki collectables. Mä haluan ne. Okei. Okay. Okei, okay. After jumping robot mode, you can change from midday to perform ground jump. Okei. Okay. Eli hop. Push! Hee! Vähän cool, että tossa niinku on sit tommosia alueita, mitkä tota... pystyy niinku tolla tavalla niinku ehtimään. Tässä on nähtävästi jotain exploria ehkä? Ehkä. En mä oo täysin sata varma. Mä en tiedä mitään tästä pelistä vielä. Okei, sä oot switchi. Push! Okei. Okei. Okay. Mä tiedän mitä pitää tehdä. Mä menen kaikista huti! Kava! Missä yksi on? Siellä! Yes! Mä sain ne kaikki! Hei! Se on chesti! Okei, okay, mä... Grimlocki on siellä! Oota Grimlock heitti, mä hakkaan tänne kanssa. Okei, okay, minkä mä sain? Mä sain pyssy! Nice! Moi Grimlock! Miten kuuluu? Grimlock, no get through door! Grimlock on se best!
Upu! Hui! Mä tiedätkö just tein ton saakeli. Ja push! Come on. Mene revi rikki. Hyvä. Oo! Vihollisia. Nope, sä et osu muu ikinä. Push! Ja ota siitä! Pysy siinä seinässä, se on niin sun juttu. Näin, what the? Oh! Push! Hehehehehe. Ota siitä huumorin. Säkin siinä. Nope! Sun kaveris mielessä yllättää minut. Vitsi, mä en saa tuota weak attackia. Ja nyt saan! Push! Yes! Mä iskin niin monta kerralla. Mä tykkään tästä. Tää on mun juttu. Tää on niin mun juttu. Okei. Okay. Hei, mitä sä teet täällä? Joo, et sä ole täällä. Noin, nyt vähän parempi. Rank A. Niin sitä pitää. Toi on enemmän mun mieleen. Okei, olisiko täällä jotain collectablea lähellä? Nähtävästi ei. Joten mennään vaan eteenpäin. Mikä seuraava? Come on! Heitätkää mulle jotain juttuja. Mä vittu voitan minkä vaan. Minkä vaan te heitätte mun vastaan? Mä voitan sen. Uskokaa mua, mä voitan sen. Moi! Et oo tosi se. Devastator on yksi isoimpia niinku transformereita mitä on olemassa. Ja mitä pelastaa jo nyt vasta? Okei, mä voitan sut, tiedätkö mitä vittu? Oot sä iso, häh? Oot iso, mutta arvas mitä? Tämä! Sä ehkä oot iso, mutta mä oon vittu Optimus Prime! Tässä sijassa! Okei, mikä tää on? Push! Hihihi, mulla on näkee joku ultimate isku nähtävä. Joka nähtävästi niinku on tuo, mikä oli tuo R3 ja R1. Push! Se sattuu aika paljon. Okei, sä teet näkee mulle näkee jotain hyppyjuttuja. Jesus Christ! Nyt pitää rauhoitu tyyppi. Devastator! Rauhoitu. Wow. Nyt pitää olla vähän varovaisen. Ja push! Ja siitä! Okei, wow. Mitäs teet poika? Poika, rauhoitu. Wow. Hehe! Wow, what? Okei, mä hyppäsin tänne. Come on. Come on. Nope, sä et... Osuuks se muun? Come on, millä sä osuit muka muun? Miten sä loikit? Voit sä lopettaa ton loikkimisen? Au! Ja mun lyömisen sekä ei oo kiva. Mitä vittua? Se ei ollu vähän läkkää tolla äsken. Come on. Vittu, tästä tulee huono rankingi mulle. Ei vittu. Ja puh! Ja nyt! No, what the? Ai moi! Mä tulin sun tasolle! Kato, vittu kun mä tulin sun tasolle! Yes, nyt mä sain sen väistä kunnolla. Kato turpaa! Niin että kolahtaa! Kun mitä korrassa! Au! Okei, mä painan tuossa väistöä! No, mä oon kohta kuollu! Yhi! Mitä mä vittu? Saanko mä sitä helttiä? Mä kaipaisin helttiä aika pikaisen. Saanko mä teistä helttiä? Okei. Mä kuolin. Toi on autoriperi. Kiit! Okei, no. Mä oon tosi fine. Whee! Asui sun ilma. Oh shit! Come on, mä en oo vielä menetetty. Push! Hehehe, rank C. Okei, mä ansaitsin ton, koska come on. Toi oli aika huono esitys multa. You're needed elsewhere. The others can finish the Autobots. Siis mä luuttasin sulla lattia ja sä oot ihan fine. Mä hakkaan sut ihan milloin vaan. Tuu vaan päälle. Mä pelasin Bumblebeella nytten. Okei. Kokeillaan mitä Bumblebee osaa. Osaat sä mitään? Whee! Tää ainakin tuntuu... Wow. Change weapon. Boom. Yeah! Mitä? Come on. Mä oon täällä suojassa, vittu. Mä oon taktinen ampuja. Niinku vittu, mä oon robotti, joka on taktinen ampuja. Come on. Mulla ei energiaa enää. Kaveri, voit saattaa mulle energiaa, koska multa vähän niinku loppu energia. Okei, mä saan takaisin energiaa. Pup. Ja pup. Hihihihi. Rankaa. Ottakee siitä huumoria. Toi se on ollut paljon nopeampi, mutta mä tuulisin vähän niinku mun noita... Mikä sä oot? Aina sä oot näitä switchejä. Okei, mä tiedän, missä toi on.
Come on, nyt muuta. Ja aja. Push. Wow. Bumblebee tuntuu olevan tosi nopee iskuissaan. Okei, okay, onks täällä jotain jännä? Okei, okay, täällä on tämmönen. Mä hyppäsin siihen niinku bonk. Okei, okay, mun pitää kerätä tonne. Come on, aja. Sä oot nopee, Bumblebee. Let's go. Oh. No. Come on. Ja nyt push. Yeah. Mä sain jotain. What the fuck? No. Come on. Mitä? Jesus, jättäkää mut rauhaa. Saakeli. Come on. Duuppi, lopeta. Siitä sait, saakeli. Okei, tuolla on näkö joku switchi. Ammu sitä. Push. Yeah. Ja push. Come on. Anna mulle jotain hyvää. Anna isänne karkki. Toi kuulosti niin väärälle. Reperkit. Nice. Okei, okay. Hei, rikosta tätä seinää. Push! Bumblebee vaikuttaa tosi kivalle. Tämä vaikuttaa ehkä kivemmalle kuin tota... Wow! Okei, tapellaanko me nyt tätä vastaan? Yes, me tapellaan tätä vastaan! Okei, wop! Au! Come on, Bumblebee! Do it! Do your thing! Come on! Oh! No! Au! Vittu! Jesus! Apua! Come on! Kyllä mä oon parempi tässä pelissä. Ja weakle attack! Hei, mä osuin siihen, vaikka se on noin korkealla. Okei, minne sä nyt iskit? Vittu, come on! Yes, nyt vihdoin tuli tuo. Ja weakle attack! Wee! Weakle attack! Okei, hop. Ja brr! What the fuck happened? Mitä vittu mä tää? Mä otin kyllä paljon enemmältä tuolta. Okei. Push! Nice. Me saatiin jotain siistiä. Jännää. Okei, minne mä oon menossa? Okei, tänne. Whee! Come on. Hyppyri! Whee! Yes! Push. Whee! Oh. What the fuck? Oh. Tämä on kuin Megatronia vastaan. What is the meaning of this? Optimus, come to save the day, I presume? I am here to stop you from destroying the city. Yeah. Oh, Prime! You have no idea what you're really up against, do you? Who is really behind this? This is our home now, Megatron. We should respect it. No, Totta not puhu. Prime! I have no interest in destroying Earth. But I'm not opposed to making a few... Shall we say improvements? Eli toisin sanoen sä tuhot ihmiskunnan, joka toisin sanoen tarkoittaa sitä, että sä tuhot maan. Me tapaillaan Megatronia vastaan. Oh. Breakthrough. Oh. Superman. Mä oon tehnyt tota jo tähän asti vittiä. Come on. Yeah. Mä oon vittiä. Mä oon Bumblebee, bitch. Mä juklettaan sun for days. For days, I tell you. For days. Yeah, come on. Ja pysy siellä seinässä. Mä en tykkäs siitä, että sä oot maassa, koska... Kattokin, kun se heiluu. Oh shit. Come on. Hei, mä vaan vitsailin, kun mä sanoin, että mä voin juklittaa sun pari. Enkä ollu! Hihi! Ota siitä! Hihihi! Ota se! Ja... Tää tee sitä silti itelles. Se ei oo... Vain! Olenkaan vain! Vain! Ei oo... Olenkaan! Ja... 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 Jätä pommeja tai mitä liian mä heitänkään. What the fuck? Yes! Vitsi, niin kun mä katson ylle mitään pahista. Tolle mä luuttusin lattia. Oh. Wow. Okei. In Cybertron's name. Optimus, se on avaruuspenis, joka kasvoi meidän planeetasta. Se on robottipenis. Niinku näette. Come on. Ettekö te näe resemblancea? Come on. Keltä näette sen? Follow me! Joo, mutta mä jätän tän joksi tähän, koska... Tää on aivan super siisti. Mä suosittelen oikeesti kaikille, että... Mä en tiedä yhtään miten pitkä tää peli on, tai että miten paljon tässä on oikeesti niinku sisältöä. Mutta jo ite niinku näistä parista tappelusta, mitä mä saan aikaa, niin... Mä oon aivan mukana. Tää on siis aivan siisti, että niinku saanut idean niinku... Tää on Transformers niinku lisenssi toimimaan niinku tämmösenä action pelinä on aivan super siistiä. Siinä on hyvin käytetty, että ei oo vaan pelkästään niinku vaan hakkaa lyöntiä, vaan siinä on niinku tää ajoneuvomoodi, joka on niinku hyvin implementoitu kanssa tähän. Tää on niinku
Nähtävästi tosi sydämellä tehty ja mä tykkään tästä tosi paljon, mutta anyway, kiitoksia taas kun olette mukana ja toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, pääräsi tykkänyt petata alapuolelta, arvostetaan todella sen teette. Muistakaa, kun meidät kaverit ottais kelle vaan, muistakaa, kun se oikein kaunena, niin taas ensi kerralla ja se on moi moi!